Pari vuotta sitten, kun mä olin töissä meidän sairaalan ensiavussa, niin mun nousi korkea kuume. Mä lähdin kotiin, mutta se korkea horkkamainen kuume jatkuu. Ja mä päädyin lopulta meidän infektio-osastolle, jossa mä olin just vähän aikaa sitten ollut töissä ja on nyt tälläkin hetkellä töissä potilaaksi. Mulla todettiin tämmöinen vakava bakteeritulehdus ja se bakteeri löytyi mun verestä ja kun sitä tutkittiin, niin se oli herkkä antibiooteille, eli se ei ollut resistentti. Mun tulehdus vaati hoidoksi myös leikkauksen, mutta myös antibiootteja. Ne toimi, ja nyt mä oon tässä. Mutta tää olisi voinut mennä kaikki toisin. Antibioottiresistenssi on yksi maailman suurimmista terveysuhkista. Se lisääntyy nopeasti. Ja erityisen ongelmallinen se on sairaalaympäristössä. Resistenttien bakteerien infektioiden hoito on vaativampaa, hoitoajat venyy, se maksaa enemmän, vakavia infektioita on enemmän ja potilaat kuolee enemmän. On arvioitu, että vuonna 2050, jos kehitys jatkuu samanlaisena kuin nyt, niin maailmassa kuolee 10 miljoonaa ihmistä vuosittain antibioottiresistenssin vuoksi. Antibiootit mahdollistaa modernin lääketieteen leikkaukset, syöpähoidot, keskosten hoidot, kaikki nojaa toimiviin antibiootteihin ja me ollaan menettämässä ne. Resistenssi leviää muun muassa matkailun mukana. Tiedetään, että 20-70% tropiikin matkailijoista kantaa mukanaan takaisin jonkun resistentin bakteerin. Mutta turismin ja työmatkojen lisäksi ihmisiä liikkuu myös muista syistä. Joka päivä 25 000 ihmistä joutuu jättämään kotinsa jonkun sodan, konfliktin tai katastrofin vuoksi. Maailmassa on jo yli 30 miljoonaa pakolaista ja turvapaikanhakijaa. No miten tämä liittyy antibioottiresistenssiin? Me tiedetään paljon matkailijoista ja antibioottiresistenssissä liittyen siihen, mutta turvapaikanhakijoista ja pakolaisista me tiedetään hyvin vähän. Ajatellaan, että pakolaisleirien ahtaus ja huono hygienia, puutteet terveydenhuollossa ja muun muassa vastaanottokeskusten ahtaat asuinolot lisäisi tämmöisiä resistenttiä bakteeria infektioita ja sitä, että joku kantaa tämmöistä resistenttiä bakteeria. Sen takia me selvitettiin HUSin sairaaloissa 7 vuoden ajalta hoidettuja pakolaisia ja turvapaikanhakijoita ja heidän tämmöisiä bakteeriseulontanäytteitä. Tietyistä niin sanotuista riskiryhmistä otetaan tämmöiset bakteerinäytteet, jos he joutuvat sairaalahoitoon, niin että katsotaan, että onko heillä resistenttiä bakteeria vai ei. Ja kun se tiedetään, niin niitä hoidetaan ainakin siihen asti yhden hengen huoneessa. Sama pätee ihan kantasuomalaisiin, jotka on ollut ulkomailla sairaalahoidossa ja sen jälkeen joutuu täällä Suomessa sairaalahoitoon. Meidän tutkimuksessa oli 447 potilasta 41 eri maasta. Joku resistentti bakteeri löytyi lähes puolelta. Tämmöinen ESBL-suolistobakteeri löytyi joka kolmannelta. Ja MRSA-ihobakteeri, tämmöinen klassinen sairaalabakteeri, löytyi joka viidenneltä. No, pakolaisilla ja turvapaikanhakijoilla on yhtä paljon resistenttejä suolistobakteereja kuin tropiikin matkailijoilla. Mutta nämä ryhmät on aika eri kokoisia. Ennen koronapandemiaa 300 000 suomalaista matkasi tropiikkiin. Turvapaikkahakemuksia vuoden 2015 jälkeen on tehty semmoinen 5 000 vuodessa. No, MRSA se on tavallisempaa, mutta sekään ei vaadi mitään toimenpiteitä muuta kuin sairaalaoloissa, jos sen leviäminen on tärkeä estää. Ja on myös heidän hoidossa tärkeää, että tiedetään tämä riski kantaa tämmöistä resistenttiä bakteeria, koska jos on joku tämmöinen vakava infektio, mitä aletaan hoitaa ilman, että tiedetään mikä bakteeri se on, niin se vaikuttaa meidän antibioottivalintoihin. Jotta antibiootit toimisivat myös tulevaisuudessa, niin meidän täytyy panostaa tutkimukseen,
resistenssin kehittymistä pitää seurata ja meidän pitää löytää uusia keinoja antibioottiresistenssin lisääntymisen ehkäisemiseksi ja sen leviämisen ehkäisemiseksi. Ja turvapaikanhakijoille, pakolaisille ja paperittomille täytyy turvata paremmat elinolot heidän kauttakulkumatkalla sekä sitten kohdemaassa sekä hyvä hoitoon pääsy. Kiitos. Kiitos Tuomas tärkeistä sanoista. Kiitos. Nyt ajattelen heti yksilön kannalta, kun olen tällainen yksinkertainen ihminen, mutta mistä siis ihminen yleensä saa antibioottiresistentin bakteerin? Voiko tehdä jotain sen välttääkseen vai onko se aivan sattuman kauppa? No Suomessahan antibioottiresistenssi on aika hyvässä tilanteessa. On täälläkin huonontunut, mutta se on huomattavasti parempi kuin jossain muissa maissa. Sehän tarttuu yleensä tämmöiset bakteerit sit käsien tai ruoan välityksellä. Et tietysti tämmöinen hyvä hygienia, etenkin just matkaillessa. Mutta sitten oleellista sekä nyt sen niin kun oman terveyden kannalta, että sitten tämän ylipäänsä tämän ison, niin kun isossa kuvassa, niin on se, että vältetään turhia antibioottikuureja. Ja just etenkin sitten vaikka matkaillessa, niin välttämättä ei kannata kioskista hakea antibioottia johonkin turistiripuliin, joka hoituisi ihan itsestään. Aivan, eli myös niillä muilla keinoilla voi ennaltaehkäistä sen saamista. No mitä sä oot siitä mieltä, että onko jotenkin mahdollista, että me jossain vaiheessa päästäisiin kokonaan eroon näistä maailmalla kiertävistä resistenteistä bakteereista? Onko se mahdollista? Sä sanoit, että me tarvitaan enemmän keinoja, niin vaikka sä vielä kertoo, että mitä ne keinot on, että miten me voidaan estää sen leviämistä? Joo, tai niiden leviämistä. Jotkut bakteerit on ihan luonnostaan resistenttejä jollekin antibiooteille. Ja aina kun me käytetään antibiootteja, niin resistenssiä syntyy. Eli tämä ongelma ei voi niinku kadota, mutta tätä voidaan hallita sen kasvua ja sen leviämistä. Ja se on just se antibioottien turha käyttö, eli ihmisillä ja eläimillä turhat antibioottikuurit. Antibiootteja käytetään myös, ei Suomessa, mutta jossain maissa, niin lihatuotannossa ihan kasvua edistämään. Kasvissyönti, edelliseen puhujaan viitaten, on yksi hyvä keino ainakin nyt sitten tämmöisissä maissa. Sitten tietysti tämä niin kuin ympäristö, asiat antibioottien tuotannossa, että kun tehtaisiin tehdään antibiootteja, niin missä ne on valmistettu ja onko siellä huolehdittu, että ne ei valu niin kuin siihen viereiseen puroon, vaan että ne on hyvin puhdistettu ja sama, että jos joltain jää ylimääräisiä antibiootteja, niin viedään apteekkiin sitten, eikä heitetä roskiin. Eli ihan tälle yksittäisenkin ihmisen valinnat vaikuttaa, mutta mitä ollaanko tässä menossa niin kuin huonompaan suuntaan sun mielestä vai parempaan suuntaan, jos sä katsot niin kuin isoa kokonaisuutta? Oletko sä niin kuin optimistinen vai pessimistinen maailman liikkeistä? No mä oon luonnostani ehkä optimistinen, mutta tämä asia on kyllä menossa tosi huonoon suuntaan. Tämä kehitys on ollut tosi nopeata. Kun katsotaan ihan pelkästään niin kuin Euroopan karttaa ja tätä niin kuin resistenssitilannetta, niin se on niin kuin jokaisessa maassa käytännössä mennyt huonompaan suuntaan. Tämä on tapahtunut niin kuin ihan siis vuosien, 10 vuoden sisällä. Miten tämä, niin kuin, ja on tietysti sitten vielä niin kuin Euroopan ulkopuolella paikkoja, missä sitten tämä tilanne on huomattavasti paljon huonompaan suuntaan mennyt. Ja meillä on bakteereja, todetaan, johon ei löydy sitten enää mitään toimivaa antibioottia. Aivan. Eli toivotaan, että tietoa saadaan lisää. Siksi mä kysyn sulta, että mihin sun niin kuin tutkijana, mihin sun katse kohdistuu seuraavaksi, mitä pitäisi tutkia? No mun tässä tutkimuksessa mä oon katsottu just näitä turvapaikanhakijoita, pakolaisia ja tätä antibioottiresistenssiasiaa, niin tämä on tietysti hyvin jo silleen valikoitunut porukka, kun tämä on sairaalassa hoidettu. Et sitten tietysti kiinnostaa niin kuin sairaalan ulkopuolelle. Tiedetään, että tietysti niin kuin sairaalaan joutuvat on helposti niin kuin sairaampia ja on ehkä todennäköisempää, että on niin kuin myös tämmöisiä
vaikka resistenttejä bakteereja, ja monia on joututtu hoitaa vaikka joidenkin vammojen vuoksi jossain niin kuin sairaaloissa ennen kuin on tullut. Joten tavallaan se sairaalan ulkopuolinen maailma kiinnostaa monella tapaa. Niin. Ja sitten tietysti niin kuin ylipäänsä tämän niin kuin kehityksen jotenkin hidastaminen tai ehkäisy, että miten nämä resistentit bakteerit ei leviäisi ja miten tämä resistenssi ylipäänsä saataisiin niin kuin, sen kehittymistä niin kuin vähennettyä. Hyvä. Kiinnostavaa. Kiitos paljon, Tuomas.